No niin, alla on tämmönen Kiatin uusi Yukon E Plussa sähköfatbike, vuosimalli 25. Aivan pränikkä. Yksi lenkki takana ennen tätä. Ja ollaan vähän niinku toisella koeajolla. Mitenkä pyörä kulkee ja millaiset ominaisuudet, niin katsellaan niitä vähän tässä tänään tarkemmin. Joo, vaikuttaa siltä, että Kiantti on tehnyt hyvän pyörän, ainakin tämä on mielenkiintoisen tuntunen. Ja nyt kun kelit on ihanteelliset talvipyöräilylle, vähän irtolunta, pohja on kova, niin mikä jottei. Tietysti kun talvi on ollut minkälainen on ollut, niin sehän tarkoittaa, että tuo on jäässä tuo pohja. Että ei tänne oikein ilman nastoja niinku mitään asiaa. Vaikka kuinka tekis mieli. Ja mettän siimeksessä niin ei tuo tuulikaan niin pahasti haittaa. Tietysti saattaa olla, että hurisee mikissä, mutta minkäs teet? No niin. Katsotaan vähän, että mitä tämä Kiantti on syönyt. Eli tällainen Giant Yukon E Plussa 2025 vuosimalli fatbike Giantilta. 27,5 4,5 kertaiset renkaat, 100 milliset keulahaarukka ja iso akku, 800 wattituntia, vääntöä 85 nanometriä. Aika hyvät speksit lähtökohtaisesti tällaiselle pyörälle. Shimanon vaihteet, SRAMin jarrut, 10 vaihetta ja jäykkäperäinen runko, keula tosiaan joustettu. Ja tässä on sitten pikkasen laitettu eli on nuo lokarit ja omia valoja ja kamerapidikkeitä ynnä muuta laitettu paikalle ja polkimet vaihdettu. Muuten on ihan kaupan vehje. Nyt on tässä takana semmoinen 30 kilometriä ehkä yhteensä. Ja täytyy sanoa, että kyllä todella hyvältä vaikuttaa. Että ei ole vielä tullut mitään sen kummempaa vastaan. Akusta vielä vähän paha sanoa. Pienimmälläkin avustuksella niin tuntuu riittävän hyvin. Polulla ja maastossa, mistä itse tykkään eniten ajella. Täällä nyt ei ole tää talvi kovin kummoisia pakkaskelia ollut. Pyörää säilytetään niin kuin autotallissa, että akku on koko aika periaatteessa lämpimässä, paitsi silloin kun ajetaan. Nyt on tosiaan toinen lenkki menossa.
Ja äsken antoi ensimmäisen signaalin siitä, että olisi akkua vähissä, vaikka pyörän oma anturi ilmoittaa, että kyllä sitä vielä on jäljellä 4 tolppaa tuossa. Tuossa näkyy nämä hyvät gripit, vaihetta vaihtaa ja hyviä grippejä on myös täällä molemmissa jarrukahvoissa, että tämä on kyllä positiivista, pysyy hanska hyvin kahvalla. Ja kun keli on mikä on, niin täällähän on mulla nastarenkaat laitettuna vielä erikseen. Ei nykyisessä tilanteessa, kun polkujen pohjat on aivan jäässä, pelijässä melkein, niin mitä asiaa pelkällä kumilla, ei edes läskikumilla. Hyvä satulatolppakin on tässä. Ja mä oon itse 177, niin huomasin kun kokeilin M ja L, niin L-runko lopulta sopii mulle paremmin. Ajo-asento tuntui itselle paremmalta sillä tavalla. Mukavan tuntuisesti näyttää nuo pikkukivet, esteet, juurakot. Kyllä tämä ylittää pienellä avustuksella. Ykköspykälällä on tämä ekoasetus itsellä ollut täällä polulla ja mikäpä siinä. Kuten kuuluu, niin liukasta on. En kyllä keksi pahaa sanottavaa vielä, että eikä tietysti pidäkään tää OVH nippanappa 5 tonnia. Ei aivan ykkösosia, mutta kohtuu hyvät komponentit. Siihen nähen kyllä ihan oiva peli. Läskistä mulla ei aikaisempaa kokemusta varsinaista läskistä ole. Itellä oli ennen semiläski 3-tuumainen renkaas. Tää on 4,5. Mutta sen verran raskaita ne oli tämmöiselle pullukalle. Että nyt sitten ajattelin, että se talvipyöräilyssä olisi kiva olla tuo sähköavustus. Kesällä päästiin rouvan kanssa kokeilemaan sähkömaastopyörää. Tai tuli kokeiltua, niin kyllä se pienen kipinän jätti. Tässä on, vaikka ei ehkä välttämättä näin, mutta jokseenkin kivikkoinen juurakkoinen pätkä. Ja aika hyvin tämä kyllä syö ja imee alustaa. Ei ole niinku ainoa mikä on, niin sitten kun se on se jäätulla alla, niin suhina vaan kuuluu. Ja kaltevat paikat, niin on kyllä hyvä ottaa tarkasti, koska sehän voi olla aivan jäässä, niin kuin tässä tämä. Vaikka on kuinka nastat, niin kyllä se tonne alas vie.
Joo, sellainen testi oli tänään. Ei mitään. Tässä on ajettu ehkä joku parikymppiä vaihtelevassa maastossa ja myös kovin paljon ryteikköä. Onneksi myös vähän laskuja. Lyhdet pannut. Onneksi halvemmalle puolelle. Mutta joo, ei muuta kuin kotia kohti seuraavaa testiä. Josko keli olisi parempi ja päästäis puijolle. Moro moro.